Moi, moi Jussi. Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään Elmeri ja yksi Onni siivoo meillä. Ne opettelee vähän kotitöitä. Elmeri on niin huono kotitöissä, niin se on hyvä vähän, että se opettelee, kun se muuttaa ehkä joskus kotoa pois. Eli siinä on Onni. Pääsi meidän videon mukaan, kun halus. Sitten viedään ekana roskat ulos. No, ai miksi? Tossa on. Meillä kerätään muovia ja biojätettä ja norviroskia. Tää on noin muoviroskat. Mä voisin ottaa sen pahvin siitä. Ilmasta siivousvoimaa. Eikö? No, kyllä mun täytyy vähän opettaa teille. Liian painava roski. Onko? Mä voin ottaa sen pahvin. Tuntuu, ettei tätä koko juttua kannata heittää. Ei. Kyllä. Kato, löytyy oikea vai? Heti ekalla. Noniin. Sitten täällä on lokeroita, mihin pitää laittaa oikeisiin paikkoihin. Tonne puolelle. Oi, jakso heittää. Niin, kato. Tän tähän sitten alas. Ja tänne. Noniin, onko se tyhjä? Joo. Sitten on vielä pahvi. Onni voi heittää pahviin tuonne kartonkiin. Ja jos on iso pahvilaatikko, niin ne kannattaa aina sitten tai pistää kasaan, niin ei vie koko laatikkoa sitten kerralla. No niin, roskat on viety. Otetaan avaimet pois. Sitten jos laitetaan nyt ekana pyykit. Pyykit. Okay. Eli tiedättekö te yhtään, miten laitetaan pyykkejä? Meillä on nyt 2 koreellista et sä voi vaan tunkea niitä. Tämä on varmaan viimeksi puoli vuotta sitten tehty. No osaatko Onni sanoa, mitä pitäisi tehdä ekaksi? Eka valkoiset. No pestään tänään tummaa. Okei. Eli mustat, tummat ja punaiset. joo, punaisia voi vähän laittaa, mutta sitten ei saa olla yhtään valkosta. Ottaa mitään. Ja konettahan ei saa änkestä ihan täyteen. Ei. Tämä on vähän erikoinen pyykinpesukone, että se itse pesuaineet säätelee, että se on vähän silleen helppo, että ei tarvitse itse laittaa vaan sinne, niin se itse annostelee ne kaikki pyykinpesuaineet sinne. Bokset. Mitenköhän mä kertoisin teille? No siis, tää on nyt puolessa välissä, niin sinne menee vielä niinku melkein puolet lisää. Noin varmaan riittää sitten nyt, mitä Elmeri laittaa ja Onni laittoi. Noin. Riittääkö nää? Se on aika täynnä kyllä. Sitten pesukone tarvitsisi vettä. Laita kunnolla kiinni. No miten? Noin. Eli tarvitsisi vettä. Vettä. Eli tossa on yleensä tommonen hana, mitä Elmeri näyttää nyt. Niin se pitää kääntää. Sillä pitää olla. Mut se on nyt auki. Sitten, ei nyt se meni kiinni. Eli tälle. Joo. No niin. Sitten pesukone päälle. Siinä on virtanappula. Sitten huuhteluaine menee. Joo, se on samanlainen. Huuhteluaine vähissä. Sehän on ihan täynnä. No, laitetaan sinne vähän lisää. Nyt. Joo. Tänne menee niinku pesuaine. Eli tuolta on. Joo, sitä menee, mutta sitä on siellä aika paljon, kun sitä se ei kuluta kovin paljon, kun se pesee. Sitten painetaan tuommoista nappulaa tuosta. No, ja sitten Onni voisi pyörittää rullaa. Mihin suuntaan? Oikein just sinne päin, mihin sä olit pyörittämässä. No, värikkäät. Mene yksi taaksepäin. Toi on aika tärkeä, että se ei saa olla 60 yleensä, koska sit vaatteet menee tosi pieneksi. Ne kutistuu, tulee vauvapaatteet. No niin, sit pleitä painaa pohjassa. Ja nyt meni pyykinpesukone päälle. Jos ei hana ole päällä, niin sit toi alkaa piipittää, niin sit tietää, että jotain on ongelmissa. Niin yleensä se on vesi, mikä on niinku puuttuu siitä. Mä juon nyt, mulla on kauhean jano. Pitäisikö me seuraavaksi laittaa nuo tiskit ja tiskata? Saatais keittiö siistiksi. Eilen jätettiin ihan tarkoituksella ruokakamat tähän, että Elmeri pääsee siivoamaan. Ihan luukku kokonaan alas asti ja sitten vedät alakorin alas sieltä. No, sit kun te laitatte yhdessä, niin tossa menee niinku minuutti, kun te laitatte. Okei, ota nää. Taidaan aina kuvata näistä videoja, kun nää helppoa kotityöt tämän jälkeen. Nyt siellä ulkona on No hyvä aikaa veti roskat, koska No niin, ulkona tulee aika paljon vettä. Tämmönen kippakuppi. Heitetään se. Heitetään se tonne. No joo, se on ihan hyvä. Näitä.
Joo, se kuuluu se koska tuossa on tommoinen. Mä ajattelin, että se on joku hattu Barbinukelle. Hyvä, sitten on vielä yksi kori. Tai tommonen yksi asteikko Se on tuolla. ihan ylhäällä. Se on siellä ylä. Täällä on haaveilu. No niin. Sitten olisi tiskikoneen täyttö. Yksi. Just noin, mitkä Onnin kädessä. Tietääks Onni, miten ne laitetaan? No vähän Pidä ikää. yksi. Ota tosta se yksi. Noin. Laitat ne täällä. Ja sitten Sitten jos ei ole kauheasti tiskiä, niin kannattaa jättää siihen yksi väliin. Nyt sun jäi tosta, sä voit laittaa tasolle. Oho. Sitten tonne jäi tommonen yksi väli, jos on tommonen syvä lauta, niin sit jättäis noin, niin sit se peseytyy toi paremmin toi. Sitten jos sä laitat tonne ihan kiinni, niin sä kato huomaat, ei sinne ei paljon jää Onni väliin, niin se on vaikea sen tiskikoneen pestä sitä. Jos on tommonen syvä lauta. Niin jos on niitä tommosia lautasia, tommosia matalia, niin ne voi laittaa niinku vieri viereen. Kohta tää kiiltää taas tää keittiö. No antaa teille lasit vettä tän jälkeen. Ei. Kun kaikki on tehty. En mäkään saa tästä rahaa, kun mä siivoon tän kodin. No mut hei. Muu. Ja sun pitää oppia, jos sä muutat joskus yksiksesi, niin pakko sun oppia, miten pestää pyykkiä ja... Et sä voi kotiinkaan tulla koko ajan pesee pyykkiä äitin luo. Mä haluun, niin mä haluun. No, Sitten alakori vaan kiinni, kun sinne ei todennäköisesti mene enempää. Sitten näitä mukeja. Kyllä. Kaikissa tiskikoneissa vähän erilainen täyttää sit tonne. Meillä tykätään laittaa nämä isot, kaikki isoimmat, eli ne oranssit, mitä on tuolla olkkarissakin, niin ne vois laittaa kaikki tohon noin. Ja sitten sen jälkeen. Kato on. Ja sekin menee hyvin siihen. Kato, joku on jättänyt aamukahvit. Miten on sattunutkaan? Laita se tohon. Miksi et? No ei sitä. Se on ihan sama. Periaatteessa ihan sama, mihin ne laittaa. Noin. Toistenpäin. Aina niinku kupit alaspäin, niin sitten se ei täytyy vedestä. Ei luukut kiinni. Mitäs sinne sitten laitetaan seuraavaksi? Tabletti. Tabletti. Ja sitten Onnilla olisi tehtävä laittaa vesihanna päälle. Ollaanko tuolla vessassa? Sun pitää avaa niinku tiskikoneelle vesi. Eli siitä avaat hanalle, niin se on tuo pikku nupikka tuossa vieressä näyttää. Se. Noin, nyt se naksahti. Sitten avaat sen hanan. Ylöspäin. Ja avaa voimalla. Noin, hyvä. Ja sitten me kiinni, niin se alkaa itse pyörittämään sitä. Kannattaa eka sillä vedellä ja tiskiharjalla pelkästään ottaa ne isommat siitä pannulle pois. Vakava ilme. Mitä? Ei mitään. Vakava ilme. Täältä reunasta. Onpa kuuma. Pesuaiden käteestä aika vähän. Keskellä. Se on hyvä. Miksi meillä on täällä puukko? En mä tiedä. Mä löysin sen vaan Mistä sä löysit sen? lattialta. Lattialta? Missä meillä on tämmönen puukko ollut? En mä tiedä. Mistä lattialta sä löysit sen? Sitä matolta. Kuka on tappanut jo kenet? Häh? En mä tiedä. Tällä kerralla ei kaikki onnistu. Näyttääkö se nyt hyvältä? Joo. No näyttää paljon paremmalta, mitä se oli. Tiedätkö, mitä menee nyt tehdä? Nyt te keitätte mulle kahvi. Kahvi Jussi ei pärjää ilman kahvia. Tää on niin raskas tää siivoaminen. Ai ei. Ei se ole pakko. Mä oon just keittänyt kahvia, niin se ei haittaa. Se on tyhjä. Onni vois laittaa suodattinpussin siihen. Laitat sen sinne, katot vähän. Meneekö se oikein heti? Meni. Oi. Laittaa 2. Nyt kun on vaan yhteen, niin laitetaan 1. Hei. Se oli hyvä. Tiskit laitettu. Sitten voitaisiin katsoa, mitä pesuaineet meillä on, koska Elmeri pääsee pesee vessanpönttöä, koska kusee aina pitkin poikin vessanpönttöä. Sitten pesuaineita ei saa syödä. Vessan pesuaine. No sillä peset vessanpönttöä. Ja siinä on lapsilukkokorkki. Katsotaan, saatko auki. Sait. What? Ja vedät ympäri.
appelsiinimehua laitetaan vessanpönttöön. Nami. Tuot puuttuu. Joo. No. Sieltä vedestä pitää kans putsata. Se on se likasiosuus aina siellä pöntössä, kun se alkaa niinku värjääntyä ja kaikkea, niin se pitää aina putsata. Noin. Hyvä. Sitten harja pysyy siellä ja painat vessanpöntön painonappiin, niin se harjakin putsaantuu samalla. Nyt saat ihan luvan ruiskuttaa ton pöntön kannen. Kaikki ulkopuolelta, sisäpuolelta, joka puolelta. Onni saa aina ruiskuttaa. Onni ei koske sun kusisia kohtia. Älä nyt seinään ruiskuta, mutta ihan miten vaan. Seinä ihan vaadu. No, Elmerillä se rätti, niin saatat kaikki pesuaineet pois tuosta pöntön ulkopuolelta sillä rätillä ja putsailet sitä välillä. Ai tälleen. Niin. No, et sä paljon tee mitään. Me ollaan enemmänkin rohkeita. Ai koko, mä oon jo tehnyt siivousvideo. Niin, mutta sä siivottaa koko kämpän ja mä kuvaan ja nautiskelen. Sä teet kaikki mitä mä Sulla syöt karkkia ja juot brainia sohvalla. Näitä 30. Koko 30. 30 tykköstä, selvä. Moi. Tällaista mä oon syönytkin. No nyt et saa syödä sitä. No en syö. Miten Sitten just se kansi pois siitä. Ei mä halua laittaa. Ei Onni laittaa se. Meniks? Nyt. No niin, siellä on vihreä täplä. Tää nyt on puhas pönttö. Kiitti Elmeri. Ja kohta ei enää. No ei. Ei mä tiedä mitkä ikkunat me pestään. Me Me voidaan pestään pestä. noin. No niin, peset siitä yhden ikkunan. Muu homma muutenkin aina pestä. Nyt on vaan vähän unohtunut. Noin. Sitten sulla on se sieni. Ruiskutat siihen sienen pintaan kanssa sitä. Sä voit vähän ruiskuttaa lisää tonne sitä ylös asti sitä. Suoraan No niin, se on hyvä. No kyllä niitä voi, jos se esittää pesuainetta, se onkin jotain... Mä itse laitan aina vettä ämpäriin ja sitten pesuainetta, sieni sinne ja sitten mä ruiskuttelen noin ja pesen silleen ikkunat. Tulee aika hyvä. Ei jää raitoa eikä mitään. Niin, sä voit vetää ylhäältä alaspäin tai sitten sivulle, mutta ei... Katsotaan, kyllä sä oot nähnyt kun mä pesen. Hyvä. Miltä se ikkuna näyttää? Aika helvetin raitaselta, mutta pesen ikkunat. Otat sä, tai Onni voi kuvaa. Ei, minä. Minä kuvaan. Siis tänne pesuainetta, vähän puristelee pesuainetta. Ja täällä karheella puolella kun pesee, niin tulee paremmin puhtaaksi. Mitä tapahtuu, kun pesee pehmeällä? No se, jos siinä on jotain tahroja, niin se ei niin pakosti niinku putsaa sitä. Ja sit pitää painaa, kun vetää tää. Onpa puhas ikkuna. Nyt mä saan. On. No niin, sitten voitte pestä tuon toisen ikkunan. Älä vielä vedä sitä. Eka pitää putsaa se tuolla sienellä. Hinkkaa. Hyvä. Ja se mummo tykkää tästä, kun sä pääset mummolle pesee ikkunoita. Hei, ei. No ehkä se maksaa sulle 20, jos sä peset se ikkunat. Kaikki ikkunat. Sitten vaan painat kunnolla ja vedät alas. Hyvä tuli. Vähän jäi tonne vajaaksi, mutta se ei haittaa. Se on vaan yksi kohta. Sitten vedät sieltä toiselta puolelta uudestaan. Siellä tuli pikku. Ei se haittaa. Se on kuule aika hyvä. Keskellekin jää pieni. Jos jää tollasia skraiduja, niin nää voi ottaa niinku talouspaperilla puhistaa, mutta ei. Joo. Oho! Näin siinä. Pitää sen viivan. Ei sillä. Se ikkunapesu oli siinä. Tuli ihan hyvä. Joo. Tässä on wood. Ja tässä on muun. Sitten me otetaan kyllä kahvi. Ja sit mä annetaan pikku lepo. Lepotauko. Ei mitään lepotaukoja pidetä. Missäkään mun kakkapukki on? Se on nyt eksynyt johonkin. Me on ottaa kyllä tää. Mä tiedän mitä mä oon nyt tehdä. Niin, olisiko imurointi sitten seuraavaksi? Se on hakemassa imuria. Hyvä. Ennen kuin sä voit imuroida, niin sunhan pitäisi siivota nämä sun tavarat täältä. Mä ajattelin, että me vedetään sen nahu niin, että... Moi. Kuule
Iska. Mä istun koko loppupäivän koneen. Hei, Mitä? oliko hyvä siivousvideo? Ei. Me vaihdetaan se Kiva 10. katsoa vierestä, kun Elmerit ei suurimman osaa. No hei, kiitti jos katsoit video. Oli ihan kiva, kerrankin sai vaan katella. Älä koske siihen. Toivottavasti toimisi useammin. Pitää leikkiä, että kuvaa, mutta ei kuvaa. Ja ei muuta. Hyvää illan jatkoa, päivän jatkoa, aamun jatkoa. Moi moi! Sano moi. Moi! Moi!